Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä alkoi niin tekee mieli rahkapiirakkaa, niin ei se auttanut. Muu kun alkaa värkkäämään. Ja levitän tälleen nyt kauhalla, kun täällä on rusinat pohjalla, niin jos sais ne vähän leviteltyä tännekin tasaisemmin. Ja tosiaan tämän rahkapiirakan resepti löytyy tältä kanavalta, kun siihen kirjoittaa vain rahkapiirakkaa. Ja tietysti voisi tuon taikinan antaa kohoa vähän kauemmin, mutta en antanut kyllä kovin kauan kohoa. Pitkä aikaa tehnyt tätä rahkapiirakkaa mielini. Ei se auta kuin leipoo, eli tuolla kaupassa ei noin oikein vastaa meikäläisen makutottumuksia nämä kaupan rahkapiirakat, niin itse tehtynä saa sitä, mitä haluaa. Näin ainakin toivot. No, kyllä onnistunut aika hyvin, että. Tii mahmaa lainateksi, niin melkeinpä sulavat suussa nämä kokkaukset. Joo, on kyllä. Otetaan tosta muuten vielä maistiainen tosta täytteestä ihan tästä huviksi. Tämä on niin pirun hyvää. Tätä voisi vielä lusikalla melkein. Ai jumaklavita, rahka, hapani ja makee yhdistelmä, niin on kyllä uskomattoman maukas. Joo, mä nyt täytän ton täyteen ja heitän uuniin ja tämmöstä tänään duunaillaan.